kaikille ja tervetuloa Vointyn podcastiin Lasarettikahvit. Mun nimi on Riina Manner ja mä oon yksi Vointyn perustajista. Tämän podcastin nimi on Lasarettikahvit siksi, koska tämä äänitetään ja kuvataan hotelli Lasaretin tiloissa Oulussa. Ja tässä on tarkoituksena kahvin merkeissä keskustella hyvinvoinnin eri teemoista työelämän näkökulmasta. Meillä on jokaisessa jaksossa vieraana asiantuntija, jonka kanssa keskustellaan aina yhdestä tai kahdesta teemasta kerrallaan. Ja ensimmäisessä jaksossa meillä on vieraana Avara-valmennuksen työhyvinvoinnin kouluttaja ja mindfulness-ohjaaja Joonatan Jääskeläinen. Tervetuloa Joonatan Lasarettikahveille. Kiitos Riina. Kiva kun pääsin vieraksi teille. Tosi mukava kun pääsit tulemaan tänne meille ja kertoisitko sä ensin itsestä muutamalla sanalla, kuka oot ja mitä teet työksesi? Eli Joonatan Jääskeläinen on Avara-valmennukselta. Yksityisyrittäjänä toimiva työhyvinvoinnin kouluttaja ja mindfulness-ohjaaja. Käytännössä julkisia tahoja ja yksityisyrityksiä pidän sitten työhyvinvointiin liittyviä erilaisia koulutuksia ja erilaisia tämmöisiä harjoitteita tehdään ja teoreettista tietoa jaetaan ja ryhmätyöskentelyä ja muuta sen tyyppistä, millä saa sitten mahdollisesti hyvinvointiin vaikutettu. No niin. Mielenkiintoista ja erittäin tärkeää työtä siis teet, niin tosiaan tässä jaksossa meillä on tarkoitus puhua tästä stressinhallinnasta ja palautumisesta. Ja tosiaankin niin kuin tiedetään, niin tuo stressi on iso ongelma työelämässä ja ylipäätään, mutta nyt kun puhutaan just tuosta työelämän näkökulmasta, niin esimerkiksi tämmöisen kansainvälisen tutkimuksen mukaan, Gallupin tekemän tutkimuksen mukaan, niin jopa 44% työntekijöistä maailmanlaajuisesti kokee päivittäin paljon stressiä. Ja tämä on niin kuin maailmanlaajuinen tilasto, mutta me tiedetään, että Suomessa tätä koetaan myös tosi paljon ja on paljon ylikuormittuneisuutta ja just stressiä ja siitä aiheutuneita sitten burnoutteja valitettavan paljon. Miksi tätä stressiä on niin paljon? Mitä sä luulet, että mistä se johtuu? Hyvä kysymys, aika iso kysymys ja varmaan ihan suoraviivaisia vastauksia. Siihen ei löydy, koska tutkimukset toisaalta on osoittanut, että tässä viimeisen 50 vuoden aikana esimerkiksi työn määrä ei ole kuitenkaan radikaalisti lisääntynyt. Että se välttämättä ei ole se selittävä tekijä. Siellä totta kai tässä on alakohtaisia eroja ja jokainen, joka semmoisessa työssä on ja huomaa, että siellä on alettu kiristämään ja vähennetty porukkaa, niin siellä se saattaa olla se stressi semmoinen ihan selkeä aiheuttaja, että pitää saada enemmän aikaiseksi pienemmässä aikamääreessä. Se yksi, mitä itse ehkä teorioisin siinä, on se, että siellä on jotakin semmoisia vaikuttavia tekijöitä tässä meidän modernissa maailmassa, mitä ei ehkä aikaisemmin ole ollut. Ja mun veikkaus ja semmoinen intuitio on, että se liittyy aika paljon sosiaaliseen mediaan ja älylaitteiden käyttämiseen. Et se on yksi semmoinen iso juttu, mikä sitten vie meidän psykologista jaksomista ja mahdollisesti vie aikaa sitten semmoisilta jutuilta, mitkä olisi mahdollisesti palauttanut paremmin ja mitä aikaisemmin historiassa on sitten ehkä tehty, kun ollaan saatu pienempiä stressimittausprosentteja. Toisaalta yksi seikka, millä voi olla vaikutusta, on ehkä se, että ihmiset nykyään tiedostaa jotenkin enemmän. Ja meillä on sosiokulttuurisesti, meillä on ehkä enemmän tämmöisiä ihanteita myös työelämään liittyen, että ehkä enemmän tämmöisiä unelmia kohti haluttaisiin liikkua. Ei välttämättä liikuta, mutta haluttaisiin liikkua. Ja sitten jos se on kovasti ristiriidassa se työ, mitä tekee niiden omien syvimpiensä halujen kanssa, niin se tavallaan tämmöistä psykologista stressiä saattaa lisätä. Vaikka tätä ei mikään niin kuin kauhean valtaisa tekijä ole, mutta etenkin täällä hyvinvoivissa länsimaissa, niin se voi olla semmoinen, mikä on nostanut päätään, että sinänsä hyvässä työssä, arvokkaassa työssä
kuitenkin saatetaan kokea stressiä, jos se ei mene niin kuin ihan omien arvojen ja omien semmoisia syvimpien halujen kanssa yhteen. Niinpä tuntuu, että työstä haetaan tosi paljon semmoista niin kuin merkityksellisyyttä tänä päivänä, että se ei ole pelkästään ehkä, mitä on joskus ollut, että työssä käydään, että saadaan rahaa ja elanto ja sitten on vapaa-aika erikseen, vaan ehkä se on tosiaankin, että siitä myös haetaan niin kuin semmoista jotain just merkitystä ja täyttymystä sille elämälle myös. Kyllä, odotukset on kasvanut ja sitten kun todellisuus ei kohtaa niitä odotuksia, niin se on yksi tämmöinen psykologisen stressin tekijä tietenkin. Niin, joo, varmasti näin. No mitä sitten, kun tätä stressiä koetaan niin paljon, niin mitä se aiheuttaa työkyvylle? Tutkimukset on näyttänyt jo kymmeniä vuosia, että sillä on isoja vaikutuksia tietenkin työkyvyllä. On fysiologisia ja psykologisia vaikutuksia. Alkaa uupumusta tulemaan jossain vaiheessa. Verenpaine, vastustuskyky, hyvin monia tämmöisiä fysiologisia syitä ja sitten toisaalta psykologisella puolella voi alkaa tulemaan tietynlaista kyynisyyttä sitä työtä kohtaan ja jopa niin kuin masentuneisuutta, ahdistuneisuutta, kaikenlaisia oireiluja. Joskus saattaa olla hyvin vaikea saada kiinni, että mistähän nämä nyt oikein johtuu, että onko se nyt se työelämä vai onko se sittenkin se perhe-elämä vai mikä tässä niitä oikein aiheuttaa. Mutta selkeästi niitä stressivaikutuksia on paljon. Kun puhutaan siitä, että pitkään jatkuessaan se stressi sitten voi johtaa uupumukseen, niin onko se niin kuin yksilöllinen aina se niin kuin tavallaan aika, että kuinka kauan niin kuin kukaan kestää sitä stressiä ennen kuin uupuu, vai onko jotain tämmöisiä niin kuin keskimääräisiä aikoja, että kauan mun nyt kestää olla stressaantunut ennen kuin mä uupun? No, valitettavasti ja onneksi se on yksilöllistä, ja puhutaan stressiresilienssistä. Paljonko niin kuin erilaisia stressaavia tekijöitä voi kestää, sietää, jotta se pysyy tasapainoisena se elämä. Ja tässä on valtavia isoja eroja, että kaksi ihmistä, jotka tekee samaa työtä, toinen saattaa stressaantua puolet helpommalla kuin se toinen. Toinen jatkaa porskuttamista ja toinen saattaa vielä kokea olonsa merkitykselliseksikin siinä ja hymyillä päivästä toiseen ja toisella sitä stressiä tulee pienemmistä. Eli meissä on variaatiota kauheasti. Ja se on niin kuin hyvä hyväksymisen paikka myös ja itsensä tarkastelu ja tutkiskelun paikka, koska tämmöisen myöntäminen, että minä voin stressaantua, niin se on hirveän iso pala ja etenkin itse toimin yrittäjänä ja yrittäjyydessä sitä huomaa valtavasti. Niin mennään burnouttiin asti ja mennään niin kuin tosi äärimmäisiin juttuihin ennen kuin tavallaan kohdataan se fakta, että minä en jaksa tai uskaltaa sen sanoa. Ja jotkut ei uskalla sitä koskaan eläessään tavallaan kohdata ja sanoa ulos. Mutta se olisi semmoinen hirveän tärkeä ensimmäinen askel siinä, että siitä se lähtisi pikkuhiljaa se pyyhti aukenemaan. Niinpä. Joo, ja ehkä onneksi tuntuu siltä, että me ollaan niin kuin avautumassa siihen, että ihmiset on niin kuin ruvettu puhumaan näistä burnouteista ja jaksamisesta ja tämmöisestä niin kuin avoimemmin, niin se on tietenkin huono, että nyt että sitä on niin paljon olemassa, mutta toisaalta hyvä, että siitä puhutaan, koska just se, että ihmiset oppis myöntämään, että kun meillä on jotenkin semmoinen niin kauhean vahva semmoinen jaksamisen ja pystymisen niin kuin eetos olemassa, ja sitä arvostetaan tosi paljon, pitää pystyä, jaksaa, ja se, joka niin kuin painaa 24/7, niin sitä arvostetaan eniten. Se on myös semmoinen niin kuin ominaisuus, se jaksaminen, mitä on niin kuin perinteisesti jotenkin arvostettu tosi korkealle niin kuin ihmisen ominaisuuksista. On, ja tämmöinen niin kuin suorituskeskeinen semmoinen niin kuin työn sankarikultti, joka on hyvin vahvasti elänyt Suomessakin ja edelleenkin elää, mutta ei, jos muistellaan 2000-luvun alkupuolta, niin kyllähän niin kuin ollaan havahduttu, että tätä elämää voi tapailla ja elää useillakin eri tavoilla myös työelämässä ja hyväksytty se, että jokainen meistä ei ole se
jokainen meistä ei voi olla jaksavin ja ensimmäinen siellä palkintopallilla, vaan meillä kuitenkin loppujen lopuksi tämä menee semmoisen aikalaisen keskihajonnan mukaisesti. Me voidaan piirtää sinne kaussiin käyrää, että siellä toisessa ääripäässä on ne, jotka jaksaa ja pystyy tekemään ihan kaiken, jotka osa heistä saattaa vähän ihmetellä, että miksi tämä muu porukka ei nyt ota itseään vaan kiinni kannuksista ja siirrä itseänsä myös sinne, mutta siellä voi olla vain tietty määrä ihmisiä. Sitten meillä on suuri keskijoukko siinä ja sitten toisessa häntäpäässä on ne, jotka mahdollisesti tarvitsevat enemmän apua ja tukea ja he eivät jaksa niin hyvin sitten. Ja sitten ne, jotka eivät jaksa ihan niin hyvin, jos he päätyy sellaisiin työtehtäviin ja muihin, missä sitten vaaditaan tosi paljon, niin se matchi on tietenkin vähän huono. Niinpä. Joo, tosiaankin tuo, että me ollaan niin kaikki erilaisia. Meillä on erilainen elämäntilanne, erilaiset taustat ja kaikki muuta, ja mikä vaikuttaa sitten siihen jaksamiseen, että ei sitä kenenkään ei pitäisi tarvita hävetä sitä omaa stressaantuneisuutta tai ylikuormittuneisuutta tai burnouttia kokea, että on jotenkin huonompi ihminen sen takia. Just näin, ja tuossa tuli ehkä semmoinen yksi avainsana on häpeä kanssa, ja sen kanssa pelaaminen niin kuin pienemmällä, matalemmalla ja korkeammalla tasolla. Se on varmasti monella semmoinen aihe, mikä sitä ei välttämättä aina tietenkään saman tien tiedosta, että häpeä ja hän täällä kummittelee taustalla, mutta sitten kun sitä alkaa tiedostaa, niin sekin antaa semmoisen pienen mahdollisuuden mahdollisesti lähteä jotenkin käsittelemään sitä. Niinpä, joo. Ja tosiaankin vielä tuohon, että kun me ollaan niin erilaisia kaikki ihmiset ja niin kun ton niin kun stressin ja jaksamisen ja muuta suhteen, niin kun miettii työmielessä, niin olisi kauhean, itse ainakin näen, että tärkeää, että sitten niin kun henkilöstöhallintoesimiehet niin kun näkisivät sen jokaisen henkilökohtaisen tilanteen, että pysyisi mahdollisimman perillä siitä, että niin kuin, missä se jokainen niin kuin yksilö menee siinä omalla niin kuin stressijanalla. Että sitten pystyisi niin kuin reagoimaan, että me ei voi niin kuin ajatella, että tämä määrä työtä sopii automaattisesti niin kuin kaikille, vaan että ja joka tilanteessa, vaan että pystyttäisiin perillä siitä niin kuin kuormittuneisuuden tasosta ja sitä kautta voitaisiin sitten niin kuin joustaa myös siinä niin kuin, ja rytmittää sitä työtä niin kuin erillä tavalla niin kuin mahdollisimman yksilökohtaisesti. Kyllä siinä on varmasti niin kuin organisaatiokulttuurissa paljon kehitettävää siihen suuntaan. Ja siinä yksi osa on myös sitä, että minkälainen näkemys sitten esimiehillä ja työnantajilla vaikkapa on siihen, että mietitään, että no, onko siitä sitten hyötyä, että me otetaan yksilöllisesti huomioon, niin ensin pitäisi varmaan saada se tunne siitä, että se kannattaa tehdä ja tehdä vaikka tämmöisiä kokeiluja yrityksissä ja työyhteisössä. Että no, otetaanpa tämmöinen yksilöllinen lähestyminen, vaikka se viekin enemmän resursseja väliaikaisesti, että minkälaisia tuloksia se tuottaa vaikka puoli vuotta tai vuoden tai pari vuotta semmoista testaa. Niinpä, joo. Ja varmasti on kokeilemisen arvoinen monelle, koska eihän mikään ei ole niin vahingollinen tilanne niin kuin sekä yksilölle että myöskin sille työllistävälle organisaatiolle kuin se, että ihminen niin kuin stressaantuu liikaa lopulta niin kuin palaa loppuun. Että niin kuin sitä tilannettahan kannattaisi niin kuin pyrkiä välttämään kaikin mahdollisin keinoin. Just näin, ja siinä on ainakin kaksi tekijää. On tietenkin tämä työnantajan tavallaan tietty velvollisuus ja halukkuus sitä työntekijää kohtaan. Toisena on tietenkin, että mitä työntekijä itse pystyy tekemään, mutta monissa ammateissa se mitä työntekijä oikeasti itse pystyy vaikuttamaan sitten tilanteeseen, niin se on vähän kaksipiippuinen. Siinä helposti saattaa tulla semmoinen niin kuin syyllistäväkin vaikutus, että meillä on paljon kyllä keinoja, millä yksilö pystyy tekemään, mutta tavallaan silloin me saatetaan myös säilyttää sille yksilölle sitä vastuuta liikaa, eli se ei ole vain yksilötason tämmöinen kysymys, vaan se koskee koko yhteiskuntaa ja yhteisöjä sen sisällä. No, niin tuosta päästäänkin siihen vastuukysymykseen, että kun perinteisesti on ajateltu, että ihmisen pitää tulla
ihmisen velvollisuus on tulla töihin työkykyisenä ja sitten niin kuin huolehtia itsensä siihen kuntoon, että pystyy antamaan niin kuin kaikkensa siellä töissä. Ja siitä ollaan tultu eteenpäin ja tietenkin lakikin velvoittaa myös osaltaan työnantajaa huolehtimaan siitä ja niin kuin viime kesän lakiuudistuksen myötä yhä enemmän niin kuin pitää myös tähän niin kuin jaksamiseen keskittyä. Mutta se, että miten sä näet sen, että kenen velvollisuus se on ja millä suhteella niin, huolehtia siitä stressaantuneisuudesta ja kuormittuneisuudesta? Tämä oikeastaan tämmöisiä kiveen hakattuja totuuksia tuskin tässäkään on, että mun mielipide on se, että molempien osapuolten pitäisi sitä vastuuta ottaa ihan samalla tavalla, kun me otetaan vastuuta kuitenkin toisista ihmisistä muutenkin täällä yhteiskunnassa. Kaikki toiminta, mitä me elämässä tehdään, vaikuttaa muihin ihmisiin. Muiden ihmisiä elämä vaikuttaa meidän. Me ei olla mitään yksinäisiä saarekkeita. Ja sen ymmärtäminen myös työelämän ja vapaa-ajan elämän niin sanotusti suhteen. Kaikki on sidoksissa toisiinsa. Jokainen meidän teko vaikuttaa jollain tavalla myös toiseen. Se olisi helppo sanoa sille, että lopultahan se vastuu on yksilöllä. Että hänellähän on se tahto ja tahdonvoima, jolla hän voi sitten sitä tilannetta siellä muuttaa. Mutta mitä sitten kun se elämäntilanne sattuukin olemaan vaikka itsestä riippumattomista asioista semmoinen, että tahdonvoimaa ei löydy ja vaikkapa tulee mielenterveysjuttuja siihen mukaan. Tai sitten se itse työ on sellaista, mikä niinku semmoisen kohtuuttoman rasituksen tuo. Ja kuten aiemmin juteltiin, niin osa sen sietää sen rasituksen ja osa jopa niin kuin tykkää siitä. Mutta sitten tietenkin siellä on osa, ja isokin osa voi olla semmoisia, joille se on pikkusen liikaa kokonaisuudessa. Eli onko se vähän se vastuu semmoinen niin nelikantainen, että siinä on niin kuin yksilö, jolla on oma vastuu, sitten on se työyhteisö, toisaalta jolla on vastuu niin kuin toisistaan, myös työnantajalla on se oma vastuu ja sitten osaltaan myös yhteiskunta, julkinen puoli osallistuu siihen kantaa omaa vastuunsa siitä. Kyllä. On tämmöinen, niin kuin, jos kaikki toimii hyvin, niin silloin meidän pitäisi niin kuin pystyä selättämään tämä stressikriisi. Kyllä, semmoisena isona kysymyksenä. Niin. Ja siitä tietenkin pääsee siihen, että mikä on sitten se, mitä se yksilö kuitenkin pystyy sitten tekemään omien voimavarojensa puutteessa. Ja aika pitkälle mä keskityn sitten omassa koulutuksessa siihen kysymykseen enemmän kuin sitten näihin tämän meidän sosiokulttuurisen kontekstin muuttamiseen radikaalisti, että sitä varten on sitten päättäjiä ja muita. Niinpä, kyllä, just näin. Ja no sitten jos mennään tähän, että nyt ollaan puhuttu tästä stressistä, että kuinka vakava kysymys se onkaan, kuinka paljon sitä esiintyy ja niin edelleen, niin jos nyt mennään tähän, että miten me voitaisiin välttää sitä stressiä? Että mitä olisi tämmöisiä niin kuin konkreettisia keinoja, jos nyt mietitään, ehkä jätetään se yhteiskunta nyt, yhteiskunnan näkökulma tästä poissa, mutta jos miettii vaikka niin kuin, jos lähdetään ihan yksilön niin kuin näkökulmasta, mitä yksilö voi tehdä. Yksilö pystyy tekemään aika paljonkin asioita. Se kysymys oli, että miten pystyy välttämään stressiä. Siinä on, se oikeastaan se on yksi semmoinen keino, eli me mietitään, että me halutaan stressi pois, me halutaan stressitekijöitä. Me ehkä tiedostetaan, että nämä asiat meillä työssä tai elämässä tuottaa stressiä. Ja tavallaan niitä välttämällä jotenkin, niitä poistamalla tai jotenkin muokkaamalla meidän stressi vähenisi. Ongelma on siinä, että hyvinkin voi olla, että siihen tilalle meidän stressi ei siltikään vähene, vaikka me jotakin asioita sieltä poistettaisiin. Ja me ei pystytä vaikuttamaan isoon osaan stressitekijöistä, eli mikä me koetaan, että aiheuttaa sitä stressiä. Siinä on se iso ongelma, että me poisteltaisiin sieltä semmoisia palasia. Me ei pystytä yksinkertaisesti, me ei pystytä muokkaamaan tätä meidän ulkoisia olosuhteita niin paljon. Jotenka se vähän rajoittaa sitten sitä, että mitä tässä sitten oikein pystyy tekemään. Ja kaikki lähtee oikeastaan tiedostamisesta.
ensimmäisenä on se, että tiedostetaan ne ulkoiset stressitekijät, että mikä sitä oikein aiheuttaa sitä stressiä. Mutta sitten lähdetään menemään syvemmälle siihen, että silloin aktuaalisesti, kun vaikkapa kokee sitä stressaantunutta oloa, että jos ei me nyt puhuta mistään pidemmästä kroonistuneesta stressistä, vaan silloin, että milloin meillä lähtee vähän sydän pamppailemaan ja milloin meillä tulee erilaisia klassisia tämmöisiä stressireaktiomerkkejä, niin me lähdetään syventymään itseemme. Se on siis itse tutkiskelua. Katsotaan, että kehollisesti tunnetaan, mitä meillä oikein tapahtuu. Me pystytään paikallistamaan, missä kohtaa kehoa tapahtuu, mitä meidän hengitykselle tapahtuu, mitä meidän ajatuksille tapahtuu tämmöisessä tilanteessa. Tavallaan, jos me ajatellaan meidän mieli tämmöisenä radiokanavana, niin minkälaista musiikkia tai melua, sähinää sieltä tulee silloin, kun me aletaan kokemaan itseä stressaantuneeksi. Mitä me tunteille tapahtuu. Eli me tutustutaan ensimmäisenä, se on aivan ensimmäinen paikka. Me tiedostetaan, että okei, nyt täällä stressiä on stressaantunut olo, ja sitten me aletaan itselle selvittää kokemuksellisesti, no, mitä tämä oikein on. Sitä voi tälleen niin kuin analysoida sanoilla ja yrittää järkeillä, että no, näitä ja näitä tapahtuu, mutta se tärkeä oikeastaan on siinä se kokeminen ja tunteminen. Ja se, että me ei ehkä lähdettäisi välttelemään sitä epämiellyttävää stressin kokemusta. Koska nämä välttelykeinot on semmoisia, useasti ne on myös niitä epäterveellisiä asioita elämässä, ja joilla me halutaan saada mieli pois siitä epämiellyttävyydestä. Kun me voitaisiin askel kerrallaan hyvin varovasti, lempeästi lähteä tutustumaan siihen niin kuin stressin epämiellyttävyyteen, siihen fysiologiaan ja siihen psykologiseen tunteeseen siellä. Ja vähän niin kuin nähdä se, paljastaa se stressi, mitä se oikein on siellä. Ja vähän sillä tuumin, että me ei edes ajateltaisi, että nyt minä teen tämän, jotta minun stressi poistuu. Vaan lähdetäänkin tutustumaan siihen ja katsotaan, että miten sen stressin kanssa pystyy olemaan paremmin läsnä. Ikään kuin otetaan askel tai kaksi poispäin. Niin tässä tietenkin tullaan sitten tietoisuustaitoihin ja mindfulnessiin, jotka minun työssä korostuu aika paljon. Ja on siinä mielessä hyviä tämän tyyppiset taidot ja niiden harjoittaminen, koska niitä voi käyttää aivan mihin tahansa elämäntilanteeseen, milloin tahansa. Pystyy olemaan tietoisesti hieman enemmän läsnä sen kanssa, mitä tapahtuu. Oli se sitten stressireaktio tai joku tämmöinen haastattelutilanne tässä. Niin, joo. Tuo on tosi mielenkiintoinen aihepiiri, tuo tietoisuustaidot. Ja noista varmaan voitaisiin tehdä niin kuin ihan omaa jaksoa. Tuosta varmaan pääsee niin syvälle, jos lähdetään sitten miettimään noita taitoja. Ja niin varmasti ja sitten vielä just nuo tunnetaidot, että koska nyt lasten kasvatuksessa puhutaan tosi paljon näistä, niin kuin korostetaan näitä tunnetaitoja tänä päivänä niin se olisi hyväksi opetella meille aikuisillekin, että monille meistä on ne jäänyt ehkä sitten oppimatta, opettelematta silloin lapsena, että niistä varmasti olisi niin kuin hyötyä just nimenomaan tämän niin kuin stressihallinnan, eri tilanteiden hallinnan kanssa. Kyllä, aivan varmasti, että jos meillä peruskoulusta lähtien ja ehkä jopa lastentarhassakin voitaisiin sovelletusti tunnetaitoja, tietoisuustaitoja, koska ne on tavallaan tämmöisiä ihmisyyden metataitoja, jotka sitten medioin, ne vaikuttaa ihan kaikkeen, mitä me tehdään. Aivan kaikkeen. Se että meillä on vaikka metakognitio, ajatus, me ajatellaan meidän ajattelemista, niin se saattaa aukaista valtavan määrän mahdollisuuksia elämässä, eikä meidän tarvitse aina mennä orellisesti sen mukaan, mitä tunnetila ja ajatukset vaikka tietyssä hetkessä meille sanoo. Mutta toki tietenkin yksilöhän voi sitten tehdä näitä sitten perinteisiä stressinhallintakeinoja, muun muassa niin kuin tauottamiseen liittyen, palautumiseen liittyen työajan ulkopuolella tai joissakin organisaatioissa pystyy sitä tekemään tai työyhteisössä pystyy tekemään sitä myös työajan puitteissa. Et me voidaan ottaa tämmöinen niin kuin aktiivinen ote, että teen tiettyjä asioita, kalenteroin vaikkapa tiettyjä taukoja tai palautumishetkiä tai muita, niin
kyllähän niillä on tietysti myös vaikutusta. Ja se voi olla, että tämmöiset tietoisuustaitotyyppiset asiat, ne ei kaikille aina sovi kaikissa elämän tilanteissa. Voi tuntua oudolta ja vähän haastaviltakin, niin silloin tämmöiset perinteisemmät, kuten uni, lepo, liikunta, ravinto ja kaikki tämmöiset hyvän elämän ja hyvinvoinnin niin kuin palikat, niiden tuominen sinne työarkeen myös, niin kyllä niillä on vaikutusta. Niin jos mennään vielä noihin mindfulness, tommosiin harjoituksiin, ihan mitä ihminen voi niin kuin tehdä pitkin päivää, jotta oppisi tämmöisiä tietoisuustaitoja ja niin edelleen, niin mitkä vois olla semmoisia niin kuin konkreettisia keinoja niin kuin sen päivän aikana, mitä ihminen voi tehdä? No mitä just mindfulnessiin ja sitten vähän laajemmin tietoisuustaitoihin tulee, yksinkertaisesti voidaan sanoa, että no voi olla tietoisempi. No, sitten tulee se, että no mitenkä me muistetaan olla tietoisempia. Silloin voi juuri näitä harjoitteita, mitä sanot. Eli mindfulnessa kutsutaan niin kuin muodollisista harjoituksista. Eli otan tietyn ajan ja paikan ja teen jotain. Ja sitten kun teen sitä riittävän paljon, niin se alkaa muistuttamaan itseänsä. Eli me tehdään pieniä harjoitteita ja sitten me ehkä muistetaan olla tietoisempia pitkin päivää muutenkin kuin silloin, kun tehdään harjoitus. Mutta yksinkertainen harjoitus voisi olla vaikka semmoinen, että tässä kun me istutaan, voi ottaa mukava semmoinen rento ja ryhdikäs asento, ei sekään ole välttämätöntä, se voi olla hyvinkin laiska se asento, mutta se ryhdikkyys tuo siihen useasti semmoista valppautta. Niin. Valppautta, mikä puuttuu sitten täysin semmoista lepoasennoista ja voidaan tuoda meidän huomioon ja tarkkaavaisuus, vaikkapa meidän keho. Mä suosittelen aina, että kehosta aloittaa mindfulness-harjoitteet. Jalkapohjan tuntu, hengityksen tuntu. Voiko tuo kädet vatsan päälle ja huomioida, miten siellä pikkusen vatsa liikkuu tai rintakehä liikkuu hengityksen aikana. Ei tarvitse oikeastaan niin kuin tehdä mitään. Me tuodaan vaan huomio kehoon. Me tuodaan se uudestaan ja uudestaan. Me huomataan ehkä, että meidän mieli haluaa, tai meidän huomio haluaa lähteä vaikkapa mieleen ajatuksia ja muualle. Se haluaa säntäillä sinne tänne. Ja me tullaan vähän tietoiseksi siitä, että okei, meidän mieli säntäilee sinne tänne. Se haluaa mahdollisesti lopettaa tämmöisen hassun istumisjutun tässä ja tehdä jotakin ihan muuta. Me vaan tiedostetaan lempeästi, että selvä, meillä tulee tämmöisiä ajatuksia ja silloin me napataan kiinni meidän huomiosta ja lempeästi palautetaan se takaisin kehoon. Tätä me toistetaan ja me tylsistytään ja mahdollisesti jossain vaiheessa kärsivällisyyskin loppuu siinä. Mutta se on oikeastaan sitä niin kuin semmoinen ensiaskel ja harjoitus mindfulness-taitoihin. Siitä sitten lähtee huomattavasti laajentumaan jossain vaiheessa, mutta se on semmoinen, millä on myös selkeä tutkittu monelle toimiva teho. Eli se tuo sitä rentoutusta. Kun lähtökohtaisesti mindfulness ei ole rentoutumiskeino lainkaan, vaan se on syvällisen itse tutkiskelun ja elämän kokemisen keino. Mutta sillä voi olla näitä rentouttavia vaikutuksia. Se, että me tuodaan huomioon keho ja sitten vaikka otetaan siihen halutessa jonkunlainen rentouttava hengitysharjoitus tai muu. Niin. Joo, tuo on tosi mielenkiintoista. Ja onko se sitten niin, että kun näitä harjoituksia vaikka toistaa tämmöistä niin kuin läsnäoloharjoitusta, niin se muuttuu ajan myötä helpommaksi? Sun on helpompi sitten niin kuin pitää se ajatus siinä, vaikka siinä sun hengityksessä tai jossakin muuta, että se ajatus ei enää lähdekään niin paljon harhailemaan kuin siinä alussa. Vai onko se ihmisestä kiinni? Se on ihmisestä kiinni, mutta kyllä siinä, jos jaksaa kärsivällisesti riittävän pitkään tätä jatkaa, niin kyllä se tavallaan lähtee sieltä helpottumaan. Mutta siellä on myös semmoisia jaksoja, milloin se tuntuu ihan ylitse pääsemättömän hankalalta ja tuntuu, että niin kuin kaikki niin sanottu edistys, mä ehkä itse en pidä sitä edistyksenä, koska jokainen meistä päättää, minkälaisen elämän haluaa elää, mutta kun tuntuu siellä, että no, nyt minä pystyn tuomaan sitä huomiota sinne, minne haluan jne, ja sitten yhtäkkiä se romuttuukin kaikki puolen vuoden ajaksi ja miettii, että oliko tästä nyt sitten mitään hyötyä. Niin sen takia näissä muodollisissa harjoituksissa ihan perinteisesti suositellaan just sitä, että se kärsivällisyys olisi edes minuutti päivässä, olisi edes 5 minuuttia tai jotain. Sitä kun jaksaa riittävän kauan ja erityisesti niihin hankaliin, silloin kun ei yhtään kiinnosta. Tuntuu, että miksi minä tuhlaan aikaani tämmöiseen.
niin silloin tuo sitä huomiota sinne kehoon ja silloin tuo huomiota siihen ajatuskoneistoon, mikä kertoo siellä sulle, että ei kiinnosta tippaakaan. Joo. No entä sitten semmoisessa tilanteessa, kun itse tunnistaa, mä uskon, että tämä on monella varmaan sama, että sitten kun alkaa olla, niin kuin huomaa, että nyt alkaa niin kuin kierrokset olla tosi kovat, että on niin kuin ollut kiireinen päivä ja niin kuin illalla sitten se rauhoittuminen on vaikeaa, että silloin varsinkin ne ajatukset sinkoilee sinne tänne ja tuonne ja niin kuin tietää, että nyt pitäisi niin kuin rauhoittua, mutta ei niin kuin pysty siihen ja varsinkaan tämmöinen niin kuin harjoitus ei toimi siinä tilanteessa, niin kuin, että sitä keskittymistä ei vaan saa pidettyä jossain yhdessä asiassa, niin onko joku semmoinen, mitä siinä vaiheessa niin kuin kannattaisi tehdä, että mä saisin niin kuin nopeasti jonkun shokin elimistölle siinä kohtaa, ehkä voisin ottaa se harjoitteen, muuta kuin ehkä monet käy jossain avantouinnissa, ehkä se auttaa, että hyppäät niin jääkylmään veteen, niin se on semmoinen shokki, että ajatuksetkin rauhoittuu. No, mitä mindfulnessiin tulee, niin se on itse asiassa osa sitä harjoitusta, kun siellä en pysty tähän ollenkaan. Eli me ei yritetä pakottaa itseä keskittyneeseen tilaan, vaan me ollaan vaan tietoisia siitä, että meillä ei pysy keskittyminen ollenkaan. Meillä menee mieli joka suuntaan. Eli me silloin taas aidosti kohdataan se juttu. Ja sitten meillä taas mieli vie meidät jonnekin muualle. Ja sitten jossain vaiheessa taas pikkuhetkeksi havahtuu siinä. Ja se ei tarkoita sitä, että se on semmoinen hirveän rauhallinen ja keskittynyt välttämättä se, kun me havahdutaan. Me vaan havahdutaan siihen, eli tiedostetaan. Että tiedostan, että olen hyvinkin tiedostamattomassa tilassa. Sen tyyppinen. Mutta sitten mitä tulee näihin muihin keinoihin, avantoon meneminen, urheileminen ja muut tämmöiset, millä pääsee palautumaan ja nollaamaan, poistamaan tavallaan sen akuutin stressireaktio sieltä kehosta pois. Niin kokeilutyö etsii, mitkä itselle toimii parhaiten. Ja hyväksyy tavallaan sen, että monet keinot, mitä tällä hetkellä tekee, ei välttämättä itse asiassa ole itselle parhaita. Meistä tosi moni ottaa esimerkiksi puhelimen, stressihallinta, väsymyksen hallinta keinona, koska se on hirveän houkutteleva. Se tulee semmoinen hyvä dopamiinit siellä sinkoilee sinne sun tänne pelkästään ajatuksesta, että pääsee sitten selaamaan loputtomasti, scrollaamaan sinne. Mutta sitten jos me katsotaan, että kuinka paljon se palauttaa meitä se scrollaaminen, vaikka meitä aktuaalisella hetkellä saattaakin tuntua, että tämä on just sitä. Tämä on sitä nollausta, mutta se ei välttämättä se nollaaminen ole hirveän palauttava. Joo, no se on varmasti just näin. Ja se houkutus on kova ottaa se puhelin ja lähteä scrollailemaan, mutta sitten vaan huomaa, että se vie vaan entistä huonompaan tilanteeseen, että pitäisi tehdä jotain ihan muuta mieluummin. No sitten niinku toimiiko kaikille ihmisille sitten niinku samat palautumiskeinot? No oletan, että ei, mutta tavallaan on meillä kuitenkin niinku ihmisen fysiologia sen verran niinku yhteneväinen, että näitä niinku, niinku meille siinä on tietty lainalaisuus olemassa. Tutkimus osoittaa sen sitten, että jos tämmöinen arkihavainto ei riitä, niin tutkimus on kyllä osoittanut, että liikunta on se numero 1 siellä. Sitten on tietysti uni, mutta uni useasti häiriintyy ja se itsensä unen pakottaminen voi olla vähän haastavaa. Niin se liikunta on kuitenkin semmoinen, että toisella sen pitää olla hikiliikuntaa, toisella riittää se pieni kävely ulkona. Kaikille siitä kuitenkin jotain hyötyä on. Mä toin sen kävely esimerkiksi, koska se on yksinkertainen. Se voi olla toisella ihmisellä vähän jotain muuta. Mutta kyllä se liikunta olisi se mitä minä lähtisin sitten suosittelemaan kuitenkin. No näinpä. Hei, sitten noista niinku, tauoista. Että ne kuitenkin liittyy olennaisena osana tähän niinku, kuormittuneisuuteen ja stressaantuneisuuteen ja niin edelleen. Ja paljon puhutaan siitä, että pitäisi tauottaa. Mutta sitä myös kuulee paljon, että ei ole aikaa tauottaa. Ja että ihmiset tietää kyllä, että pitäisi niitä taukoja pitää, mutta ei pysty, koska tulee palaveria ja tulee sitä ja tätä ja ne muistutukset ja muut hälytykset niin kuin ohitetaan vaan ja näin. Sitten ollaan kuitenkin kuormittuneita, niin
niin kuin tavallaan näinhän se ei voi mennä, että me tiedetään, että pitäisi pitää taukoja, mutta me ei vaan keretä pitää niitä ja sitten me niin kuin ajaudutaan vaan huonompaa ja huonompaa suuntaan, ollaan stressaantuneempia ja tehottomampia ja niin edelleen. Eli että jostakin niin kuin meidän pitäisi ne tauot vaan niin kuin sitten pystyä sinne niin kuin laittamaan sinne työn lomaan. Niin kertoisitko vielä sun oman näkökulman, että miksi se tauottaminen on niin tärkeää? No, jos ei ole aikaa tauoille, niin ainut resepti siihen on ottaa taukoja. 2 kertaa, ehkä enemmän. Niin. Se on semmoinen selkeä merkki siitä, että minulla ei ole aikaa taukoihin, niin se tarkoittaa, että erityisesti sinun pitää ottaa sitten ne tauot sieltä. Niinpä. Nämä on loppujen lopuksi, on paljon työtilanteita ja semmoisia, missä yksinkertaisesti ei pysty ottamaan sitä taukoa. Silloin se ei toimi se, niin kuin se organisaatiokulttuuri tai se työnjako tai joku siellä mättää. Ja sitä voi yrittää lähteä sitten ratkomaan siellä työyhteisön sisällä. Että se on tavallaan itsestä riippumaton. Mutta sitten on paljon semmoista, mikä lopulta tulee meidän semmoisiin niin kuin perus ehkä arvoihin ja siihen, miten me ollaan totuttu tekemään työtä. Me ajatellaan, että kun me tehdään määrällisesti, ajallisesti enemmän työtä, niin me saadaan enemmän aikaisesti. Ja tämä on semmoinen iso illuusio monesti, erityisesti tietotyöskentelyssä ja muussa organisointityössä. Me saataisiin paljon, mä väitän, että keskimäärin me saataisiin paljon enemmän aikaiseksi, jos me otettaisiin ne tauot, tehtäisiin tai oltaisiin tekemättä tai tehtäisiin jotain ihan muuta kuin työtä. Ja se näkyisi sitten sen ajan laadukkuuden paranemisena, kun me sitä työtä tehdään. Eli silloin siellä se tehokkuus ja mielekkyys kasvaa, kun me otetaan ne tauot. Ja meidän pitää vaan luottaa siihen, että ne asiat tulee tehtyä. Kyllä. Ja tämäkin on semmoinen, mitä niin kuin haastaisin kokeilemaan. Kaatuuko se oma työ ja ura ja kaikki siihen, että ottaa sitten säännölliset tauot. Sitä voi testata vaikka 2 viikkoa joka päivälle, ottaa tauot ja pitää niistä kiinni ja katso, mitä se teki sinne. Voisi ottaa semmoisen taas yrittäjien maailmasta tämmöisen vertauksen, että monesti yrittäjä tai sitten vaikkapa toimitusjohtaja-asemassa tai jossain tämmöisessä niin kuin tärkeässä asemassa tai kokee olevansa firmassa tärkeässä asemassa työyhteisössä, häntä tarvitaan myös heinäkuussa. Et ei voi, pitää ainakin mailit lukea tai muuta. Ja useasti tämmöiset henkilöt on sitten joskus saattanut kokeilla, että no mitäs tapahtuu, kun minä olen 2 viikkoa tai 4 viikkoa ihan ilman mitään. Yritys ei kaatunut, työyhteisö ei kaatunut, asiakkaat on yhä olemassa, jne. Ja pitää semmoinen pieni niin kuin rohkea hyppäys tehdä siihen ja päästää siitä työstä sitten hetkeksi irti. Niinpä, koska kuitenkaan harva meistä on täysin korvaamaton, vaikka me niin ehkä luullaankin. Kyllä, eikä me olla siellä työpäivän sisälläkään korvaamattomia, niin. Sen vuoksi me pystytään ottamaan niitä taukoja. Ja lopulta me itse päätetään, että minkälaista balanssia me tässä elämässä halutaan. Niin. Ja se työpäivän sisällä tapahtuva asia on osa sitä. Just näin. Ja en tiedä, pitääkö se paikkansa, mutta jostakin luin, että ihminen pystyy tekemään 4 tuntia päivässä keskittynyttä työtä. Ja se on niinku siinä. En tiedä, oletko niinku kuullut ton tai onko sulla jo parempi tieto aiheesta, mutta tavallaan se niinku kuulostaa järkevältä. Että me ei niinku pystytä semmoisessa syvässä keskittymisen tilassa olemaan ihan lukemattomia niinku määriä tunteja päivässä. Että sitten me ehkä pystytään tekemään työtä, mutta se on sitten niinku ehkä heikompi laatusta. Siinä mielessä niinku huolettavaan pitämään niitä taukoja. Kyllä, olen niitäkin kuullut ja lukenut 4 tunnin. Sitten on myös lyhyempiä aikajaksoja. Se riippuu, että minkälaista intensiteetistä me puhutaan ja mistä työtehtävästä. Että semmoinen hyvin luova, jos me puhutaan ihan niin kuin jopa flow-tilasta, niin semmoista ei pysty pitämään kovinkaan. Se on jopa niin kuin 2 tuntia. Sekin tarkoittaa sitä, että sitä on pitää niin kuin tehdä paljon efforttia, että se pysyy se flow-tila siellä.
jonka jälkeen se sitten alkaa katoilemaan. Mutta jos mietitään vaikka jotain flow-tilaa, niin siinä ainakin kestää, tai syvä keskittymisen tila, otetaan se esimerkiksi, siinä kestää ainakin 20 minuuttia, että sinne pääsee. Ja me mietitään meidän nykyelämää, kuinka monta kertaa me keskeytetään 20 minuutin sisällä. Me ei suuri osa meistä ikinä pääse syvän keskittymisen alueelle nykyään ollenkaan. Niinpä. Puhumattakaan siitä, että sitä pitäisi sitten joku 4 tuntia mukaan sitten vielä jatkaa siinä. Tuossa onkin ihan hyvä haaste, että tai siis tarkoitin, että 4 tuntia niin kuin yhteensä päivän aikana. Kyllä, ei putkeen, mutta siis mutta tosiaankin että tuossa on ihan hyvä haaste meille kaikille, että otetaan niin kuin 20 minuutin pätkä ensinnäkin siihen, että ei katsota mitään muuta, ei kertaakaan vilkasta puhelinta, ei mitään sähköposteja, ei mitään Slack-viestejä, ei mitään muita katsota ja sitten niin aletaan miettiä, että pääseekö sinne flow-tilaan vai ei. Mutta se on niin hektistä nykypäivän elämä, työelämä ja muuta, että meitä sitä ajatusta niin keskeytetään ihan jatkuvasti ja me ollaan niin itse sitten sallitaan se pitämällä hälytyksiä päällä ja tarkastamalla niitä sähköposteja liian usein ja niin edelleen. Kyllä, ja työyhteisössä ei välttämättä ole säännöt selvät. Siellä saa sitten vapaasti mahdollisesti niin kuin keskeyttää toisia ja semmoiset niin kuin vanha-aikaiset toimistotunnit ja tämän tyyppisesti, jos on semmoinen työ, että niitä voi siellä ottaa. Voi olla järkeviä justiinsa se, että meille ei tarkisteta koko aikaa, vaan niillä on tietyt ajat päivässä. Ne on vaikka kalenteroitu, jos on tämmöinen täsmällinen ihminen ja silloin vain käyttää sen mailien tarkastamiseen ja me ei vielä ole päästy sinne puhelimen maailmaan, mutta ehkä jätetään se jollekin toiselle kerralle. Niinpä. Eli ajanhallinta, kalenterihallinta ja jotenkin pysyä siinä niin kuin tiukasti, että mulla on tässä tämä aika, milloin mä katson nämä mailit ja tässä on se, milloin mä teen keskittynyttä työtä ja laitan kaikki hälytykset pois ja niin edelleen, että jotenkin jaksottaa sitä työpäivää ja sitten pysyy siinä, eikä lähde niinku seikkailemaan ees ja taas ja tuonne. Näin on, ja tämän tekeminen on hyvin haastavaa. Se on niinku muutos, se on minun mielestä se on vielä paljon isompi muutos kuin se, että aletaan käymään jossain salilla viikoittain tai otetaan joku tämmöinen. Kyllä. Se, että me saadaan meidän työpäivään uudelleen organisoitua ja semmoiseksi hyväksi tietoiseksi rutiiniksi se uusi tapa, niin se on kyllä. Niinpä. Se on työn kokeilemisen ja tietoisuusharjoitusten takana. Kyllä. Mutta niin kuin varmasti semmoinen niin kuin menestyksekäs työ tulevaisuudessa vielä enemmän, niin se edellyttää sitä, että näitä taitoja oppii. Kyllä se kannattaa tehdä, siis ei pelkästään sen niin kuin työn laadun ja määrän vuoksi, vaan sen oma hyvinvoinnin ja sen merkityksellisyys on jännä juttu, koska se helposti lähtee sitten ensin työ, mikä ei tuntunut yhtään merkitykselliseltä, kun siellä tehdään työpäivää, muutetaan työorganisointia itsellä ja aletaan vaikka pitää taukoja ja muuta, niin yhtäkkiä maagisesti se muuttuukin sitä alkaakin tuntemaan merkitykselliseksi. Niin. Että mikä tässä olikaan, että ei se ollutkaan kyse siitä, että mikä se oli se työn sisältö siellä, vaan se, että mitenkä sitä työtä tehtiin. Niin. Siellä oltiin väsyneitä ja uupuneita ja se ei mahdollista merkityksellisyyttä, vaikka se itse työ sisältö voisikin olla merkityksellinen. Niinpä, kyllä. Tuo on niin kuin tosi hyvä niin kuin lähtökohta. Että moni työ varmasti voi tuoda sitä merkityksellisyyden tunnetta, kun sitä tehdään tuolla tavalla järkevästi ja stressaantumatta ja ylikuormittumatta ja niin edelleen. Kyllä, väitän, että melkein kaikki niin, työ. Kyllä, koska jokainen työ antaa sen mahdollisuuden niin kuin sille keskittymiselle ja aikaansaamisen kokemukselle ja semmoiselle onnistumiselle ja muuta, kun sille on vaan oikeat edellytykset. Kyllä. Hyvä pointti. No sitten vielä tämmöiset ihan niin kuin konkreettiset, että miten saat järjestettyä sen tauotuksen siinä kaiken niin kuin kiireen ja työpaineen keskellä ja palaverien keskellä ja kaiken muun hässäkän keskellä. Niin mitkä on sun mielestä ne parhaimmat konkreettiset neuvot just siinä tilanteessa, että kun ihminen ajattelee, että en kerkeä pitämään taukoja, nyt on niin kiire? Se pitää mä suosittelen aina sitä kokeilemista. Empiirisyys on tässä oikein hyvä, että pakottaa itsensä
ja pakottaa kohtaamaan ne omat tuntemukset siitä, että on pakottanut itsensä olemaan tekemättä mitään tai menemään ulos pikkukävelylle tauon muodossa ja katsoa, tuleeko se taivas niskaan, koska me tarvitaan se kokemus nähdäksemme, että taivas ei tule niskaan, jotta meissä mitään isompaa muutosta voi syntyä. Toinen, mikä voi hyvin auttaa, että löytää siihen jonkun tämmöisen taisteluparin tai muutaman muunkin työpaikalta, joiden kanssa yhdessä sovitaan nämä säännöt. Silloin kun se tehdään yhteisöllisesti, niin se on paljon helpompaa. Niinpä, joo, itse kannustan kanssa tuohon, että on vaikka ne taukohälytykset olemassa. Jossain älylaitteista voi olla hyötyäkin ja yksi on just esimerkiksi tämä, että sulla on jotkut hälytykset ja sitten se tehdään yhdessä. Siinä on se, niin kuin se työyhteisön voima. Sovitaan vaikka ne ajat, että milloin me pidetään yhdessä taukoa ja kaikki sitoutuu siihen. Koska sekin on myös siitä yrityskulttuurista kiinni, että mitä siellä tuetaan ja niin edelleen. Koska jos meidän kulttuuri on semmoinen, että kukaan täällä ei voi pitää taukoja, että kukaan ei kerkeä niin se on hankala yhden ihmisen niin lähteä sotimaan sitä vastaan, että minä nyt haluan ottaa tämän tauon itselleen ja niin nousta vähän silmätikuksi, vaan se, että siihen pitäisi saada semmoiseksi yhteiseksi asiaksi. Että sovitaan yhdessä, että tauot pidetään vaikka just niin tiettyinä kelloaikoina ja sitten tehdään se yhdessä ja pidetään siitä kiinni, niin se on varmasti ainakin yksi semmoinen, minkä itse näen, että milloin voi onnistua. Ehdottomasti hyvältä reseptiltä kuulostaa ja siinä kun esihenkilö saadaan vielä mukaan, että hän toimii sen muun organisaation mukana, eli tavallaan useasti esihenkilö saattaa ajatella, että hän on vielä kiireisempi kuin nämä muut täällä ja vielä enemmän suorittaa ja jättää taukoja pois, mutta hän on juuri se henkilö, joka näyttäisi se ohjeistuksen ja esimerkin muulle organisaatiolle, mitenkä täällä toimitaan, joten se ei voi olla vastoin sitä, miten muut toimii. Niinpä, kyllä, just näin. Yhteinen effortti. Just näin. Hei, meillä nyt alkaa olla lopuillaan tämä meidän keskustelusessio. Oli tosi mukava keskustella ja mielenkiintoisia aiheita ja toit tosi hyviä näkökulmia. Oli tosi kiva, kun pääsit tähän vieraaksi. Ei mitään, tosi kiva, kun kutsuit. Joo, kiitoksia vaan ja ehkä otamme jatkossa session uudella aiheella tai syvennytään johonkin yhteen aiheeseen. Just näin. Joo, kiitos hyvä. paljon. Kiitos, moikka.